Tervetuloa Profeettakouluun. Olen Sirkku Tsuning ja tulen tänään puhumaan hengellisestä sodankäynnistä. Otsikkoni on Tunne vihollisesi. Tulen käsittelemään aihettani sieluvihollisesta neljästä eri näkökulmasta. On tärkeää tietää, että vaikka vihollisen hyökkäykset tulevat kaikkia Jumalan lapsia kohtaan, ne eivät kuitenkaan tule samalla tavalla eikä samassa järjestyksessä. Kun me kasvamme Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa, meistä tulee näkyvämpi maalitaulu viholliselle. Kuitenkin hänen juonensa eivät ole meille tuntemattomat. Niin kuin huomaamme Raamatun sanasta, sieluvihollinen on eri luomakuntaa kuin ihminen. Ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Ja hänellä on monia ominaisuuksia, joita vain Jumalalla on. Mutta sieluvihollisella ei olekaan näitä ominaisuuksia. Ja yksi niistä on luovuus. Vihollisen juonet ovat melko samat sukupolvesta sukupolven, koska hänellä ei ole luovuutta. Sen tähden hän haluaa värvätä ihmisiä palveluksensa käyttämään luovuuttaan pahan palvelukseen. Toinen asia, joka on tärkeä Jumalan lapselle käsittää, on se tosiasia, että sieluvihollinen on voitettu vihollinen. Jeesus on Golgatan ristillä murtanut vihollisen vallan ja ostanut meidät vapaaksi verensä uhrilla. Silloin meidät siirrettiin pimeyden vallasta Jumalan valtakuntaan. Raamattu kutsuu sieluvihollista neljällä nimellä. Lohikäärmeeksi, vanhaksi käärmeeksi, perkeleeksi ja saatanaksi. Tämä on Ilmestyskirjan 20, jakeet 1-3. Ja minä näin tulevan taivaasta alas enkelin, jolla oli syvyyden avain ja suuret kahleet kädessään. Ja hän otti kiinni lohikäärmeen, sen vanhan käärmeen, joka on perkele ja saatana, ja sitoi hänet tuhanneksi vuodeksi, ja heitti hänet syvyyteen, ja sulki ja lukitsi sen sinetillä hänen jälkeensä, ettei hän enää kansoja villitsisi, siihen asti, kun ne 1000 vuotta ovat loppuun kuluneet. Sen jälkeen hänet pitää päästettämään irti vähäksi aikaa. Sana lohikäärme on kreikan kielen sana drakon. Kreikassa sen merkitys on saatana, iso käärme tai lohikäärme. Kreikan kielen sana käärme on ophis. Se on oveluuden, kierouden ja viekottelun vertauskuva. Perkele on kreikan sana diabolos. Ja sen merkitys on panettelija, väärinsyyttäjä sekä henkilö, joka suullisesti loukkaa jonkun kunnia. Sana saatana on kreikan kielen sana saatanas, mikä tarkoittaa vastustaja, pahojen henkien prinssi ja paatunut Jumalan ja Kristuksen vastustaja, joka yllyttää uskosta luopumista ja synnin teille lähtemistä petkuttaen ja villiten tempuillaan ja saaden satimeen valvomattomia ihmisiä. Erityisesti epäjumalan palvelijat ovat vahvasti hänen valtansa alla. Sieluvihollisen armeijan 4 arvoasteikkoa. Niitä kuvataan Efesolaiskirjeen luvussa 6 ja jakeessa 12. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sieluvihollisen sotayksikön ensimmäinen ja alin arvo on hallitukset. Se vastaa sieluvihollisen työtä lohikäärmeenä. Meidän taistelumme ei ole lihaa ja verta vastaan, mikä puhuu ihmisistä, vaan heidän takanaan vaikuttavia vihollisen demonisia voimia vastaan, jotka vaikuttavat ihmisten käyttäytymiseen. Koska näitä vihollisen henkiä kuvataan hallitukseksi, ne ovat järjestäytyneet hallintayksiköiksi,
vallitsemaan, kuten valtiojohto, lain kautta hallitsemaan, mutta hallitsemaan Jumalan vastaisten lakien kautta. Sieluvihollisesta sanotaan Danielin kirjassa, että hän pyrkii muuttamaan ajat ja lait, Daniel 7:25, ja tekemään hallintonsa helpommaksi. Jos jonkun maan lait ovat Jumalan sanan vastaisia, hänen on helpompi kiristää uskovia, jotka haluavat tehdä Jumalan sanan mukaan. Tässä tilanteessa me olemme nyt myös Suomessa. Jos meidän silmämme eivät avaudu näkemään vihollisen työtä ihmisten takana, me loukkaannumme ihmisiin ja anteeksi antamattomuudesta tulee demoninen side meidän elämäämme. Loukkaantumisen aiheet eivät lopu, kun vihollinen alinomaa näyttää ja osoittaa perheen ja yhteiskunnan puutteellisuutta, vaillinaisuutta ja riittämättömyyttä. Loukkaantuminen erottaa meidät ihmisistä ja saa meidät pettyneinä eristäytymään heistä ja jäämme hedelmättömiksi. Meistä tulee helposti hallittavia, katkeruuden täyttämiä ihmisiä, jotka eivät luota kenenkään tai mihinkään. Tältä alueelta tulee myös sieluvihollisen toinen hyökkäysseurakunta vastaan. Niin kauan, kun uskovien silmät ovat kiinnitetyt Jeesukseen ja Jumalan sanaan, he ovat turvassa. Niin kauan, kun kristitty uskoo omasta itsestään, mitä Raamattu hänestä sanoo, vihollinen ei pysty hallitsemaan häntä. Kuitenkin meillä on paljon hurskalta kuulostavia käsityksiä ja traditioita, jotka eivät ole ollenkaan raamatullisia, ja jotkut niistä kuulostavat jopa hurskalta tai nöyriltä. Yksi näistä koskee meidän hengellistä identiteettiämme. On aika yleistä kuulla jonkun suusta, minä olen vain armahdettu syntinen. Totuushan on, että sinä olit syntinen, mutta nyt sinä olet vain armahdettu. Identiteetti on vaihtunut. Olemme kuolleet Kristuksen kanssa, että synnin ruumis kukistettaisiin, niin että me enää syntiä palvelisi. Apostoli Paavali sanoo sen näin. Vai ettekö tiedä, että me kaikki, jotka olemme kastetut Kristukseen Jeesukseen, olemme hänen kuolemaansa kastetut. Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltamaan. Sillä jos me olemme hänen kanssaan yhteen kasvaneita yhtäläisessä kuolemassa, niin olemme samoin myös yhtäläisessä ylösnousemuksessa. Kun tiedämme sen, että meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiinnaulittu, että synnin ruumis kukistettaisiin, niin että me enää syntiä palvelisi. Sillä joka on kuollut, se on vanhurskautunut pois synnistä. Mutta jos me olemme kuolleet Kristuksen kanssa, niin me uskomme saavamme myös elää hänen kanssaan, tietäen, että Kristus, sitten kun hänet kuolleesta herätettiin, ei enää kuole. Kuolema ei enää häntä vallitse. Sillä minkä hän kuoli, sen hän kerta kaikkiaan kuoli pois synnistä, mutta minkä hän elää, sen hän elää Jumalalle. Siis tekin, pitäkää itsenne synnille kuolleina, mutta Jumalalle elävinä Kristuksessa Jeesuksessa. Roomalaiskirje 6:3-11. Mutta sillä hetkellä, kun uskova alkaa kohdistamaan huomionsa ja kuuntelemaan vihollisen ääntä sekä harkitsemaan hänen ehdotuksiaan, hän astuu alueelle, jolla vihollinen tulee lähelle vanhan käärmeen muodossa. Käärmeellä on kyky taianomaisesti lumota saalinsa silmät niin, että saalis lamaantuu eikä pysty juoksemaan pakoon. Silloin vihollinen saa sinun silmäsi kääntymään Jeesuksesta ja totuudesta vihollisen antamiin olettamuksiin. Näkökyky vääristyy. Silloin luulottelu alkaa. Käärme ei voi puhua totuutta, koska hänessä ei totuutta ole. Raamattu sanoo sieluvihollisesta, että hän on valhettelija ja sen isä. Jeesus sanoi fariseuksille, te olette isästä perkeleestä
ja isänne himoja te tahdotte noudattaa. Hän on ollut murhaaja alusta asti, ja totuudessa hän ei pysy, koska hänessä ei totuutta ole. Kun hän puhuu valhetta, niin hän puhuu omansa, sillä hän on valhettelija ja sen isä, Johannes 8.44. Sieluvihollisen täytyy valehdella Jumalan lapselle, koska hänellä ei ole voimaa eikä auktoriteettia tehdä, mitä hän sanoo tekevänsä, tai vaatia, mitä hän kulloinkin vaatii. Mutta Jumala vain yksinkertaisesti sanoo, mitä hän haluaa tehdä, ja se tapahtuu. Sinun ei koskaan tarvitse epäillä Jumalan sanaa. Tämä vihollisen hyökkäys on murrettava heti, ennen kuin käärmeen myrkky alkaa vaikuttaa ja joudut kärsimään kipua. Vihollisen tarkoitus tietenkin on haavoittaa sinua, niin että joudut lopun elämäsi reagoimaan aina kivun läpi. Eikä päämäärä ole ainoastaan haavoittuminen, vaan myös se, että alat yhtymään ajatuksissasi enemmän ja enemmän vihollisen kanssa ja olemaan samaa mieltä siitä, mitä vihollinen sanoo. Tämä hyökkäys voidaan voittaa murtamalla sen voima Jumalan sanalla. Oletko jo oppinut vastustamaan sielun vihollista Jumalan sanalla? Pelkkä Jumalan avuksi huutaminen ei auta, koska Herra haluaa opettaa sinua voittamaan vihollisen Pyhän Hengen ja sanan kautta. Esimerkiksi, ota aseeksesi toinen Korinttolaiskirje 5.17, joka sanoo, että minä olen uusi luomus. Se, mikä on vanhaa, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Lisää siihen sitten esimerkiksi toinen Korinttolaiskirje 5.21, mikä sanoo, sen, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme teki synniksi, että me hänessä tulisimme Jumalan vanhurskaudeksi. Sieluvihollinen yleensä ottaa aiheen meidän menneisyydestämme ja todistaa, että me emme enää kelpaa Jumalalle, koska olemme tehneet syntiä. Hän haluaa erottaa meidät Jumalasta. Meidän tulee vastustaa vihollista sanomalla ääneen viholliselle, että minä olen uusi luomus Kristuksessa. Vanha on kadonnut, koska Kristus on ottanut sen pois lunastus kuolemansa kautta ristillä. Muistatko, perkele, kun se tapahtui? Ristillä Jeesus teki minut Jumalan vanhurskaudeksi, kun hänet tehtiin synniksi minun edestäni. Voi olla, että joudumme toistamaan tämän useita kertoja ennen kuin vihollinen lähtee, mutta se totisesti on kaiken tämän vaivan arvoista, koska vapauteen Kristus vapautti meidät. Kolmas vihollisen hyökkäys on perkeleen kohtaaminen. Hän on maailmanvaltias. Hän on jo sumuttanut sinun näkökykysi lohikäärmeen kautta. Hän on haavoittanut sinua ja tuonut kivun sinun elämääsi vanhan käärmeen kohtaamisen kautta. Nyt hän lyö sinua kaikilla valheenvoimalla ja syytöksillä. Ehkä sinut vedetään laittomasti oikeuteen, tai joudut yksin puolustautumaan laittoman oikeuden edessä. Huomaat olevasi käsirysyssä valheenvaltaa ja syytöksiä vastaan. Ehkä joudut poliittisen painostuksen kohteeksi, jossa vastustajasi ovat jo tehneet kuolemanpäätöksen sinun varallesi. Ja sinä joudut tilanteeseen, jossa poliittiset vastustajasi käyttävät oikeussysteemiä valheellisesti, hyökätäkseen sinun päällesi ja ryöstämään omaisuutesi. Mitä pitäisi tehdä tällaisessa tilanteessa? Naabot joutui antamaan henkensä samanlaisessa tilanteessa, kun hän kieltäytyi myymästä kuninkaalle perimäänsä viinitarhaa. Kuningatar Iisabel järjesteli tilanteita kulissien takana, ja tekaistulla syytöksellä sekä väärillä todistajilla hänet sekä hänen poikansa tuomittiin kuolemaan. Naabot kuoli. Mutta Jumala näki kaiken ja lähetti profeetta Elian julistamaan tuomion sekä kuningas Ahabille ja kuningatar Iisabelille. Jumala näkee kaiken ja julkistaa tuomion.
Tästä kerrotaan ensimmäisen kuninkaasten kirjan luvussa 21 ja toisen kuningasten kirjan luvussa 9. Kallis on Herran silmissä hänen hurskaittensa kuolema. Joskus joudumme maksamaan Herran seuraamisesta, mutta silloin emme saa katkeroitua, vaan meidän tulee uskoa elämämme hänen haltuunsa, joka oikein tuomitsee. Hebrealaiskirjeen kirjoittaja muistuttaa meitä, hebrealaiskirje 10:32-35. Mutta muistakaa entisiä päiviä, jolloin te valistetuiksi tultuanne kestitte monet kärsimysten kilvoitukset, kun te toisaalta olitte häväistysten ja ahdistusten alaisina, kaikkien katseltavina. Toisaalta taas tulitte niiden osa veljiksi, joiden kävi samalla tavalla. Sillä vankien kanssa te olette kärsineet ja ilolla pitäneet hyvänänne omaisuuteen ryöstön, tietäen, että teillä on parempi tavara, joka pysyy. Älkää siis heittäkö pois uskallustanne, jonka palkka on suuri. Neljäs vihollisen hyökkäys on saatanan, Jumalan vastustajan kohtaaminen. Hän on maailman avaruuksissa asuvien pahuiden henkiolentojen, se on langenneiden enkeliruhtinaiden johto ja yhteys. Se on suurinta pimeyttä, mitä voi olla olemassa. Kun Jumalan kansa Israel oli Egyptin orjuudessa noin 400 vuotta, Faaraon henki vallitsi ja orjuutti Israelia silloisten faaraoiden kautta. Kun Jumala vapautti Israelin Egyptin orjuudesta ja lähtivät voimallisen käden saattamana kohti luvattua maata, ei kestänyt kuin pari päivää, niin silloinen Faarao sotajoukonsa kanssa lähti ajamaan Israelia takaa. Kuten muistamme, Jumala vei joukkonsa yliluonnollisesti Punaisen meren poikki, jota yrittäessään sekä Faarao että hänen joukkonsa hukkuivat. Kuitenkin se sama Faaraon henki, joka hallitsi faarauden kautta Israelia, ei kuollut, vaikka sen lihaa ja verta oleva ihmisisäntä hukkui. Sama henkivalta vieläkin pyrkii hallitsemaan ja orjuuttamaan Israelia, vaikka se ei tapahdukaan enää suoranaisesti Egyptin kautta. Tämä taivaan avaruuksissa vaikuttava sieluvihollisen henkivalta pyrkii edelleenkin hallitsemaan ja alistamaan. Ja niin kuin olemme kuulleet viime aikoina näiden Israelin neljänsien vaalien jälkeen myöskin siitä, että kaikenlaista näyttää olevan siellä kulissien takana ja sieltä on paljastumassa kaikenlaista. Vihollinen pyrkii hallitsemaan myöskin valtioita ja kaupunkeja. Vaikka olemme lukkiutuneet kuoleman taisteluun näiden voimien kanssa, me emme itse taistele, vaan Jumala taistelee meidän puolestamme. Me olemme Kristuksen kautta kätkettynä Jumalassa, täynnä hänen elämäänsä ja valoaan. Hänessä me elämme, liikumme ja olemme. Jeesus on seurakunnan elämä ja maailman valkeus. Hän on voittanut vihollisen vallan ja voiman ristillä. Kun hän loistaa ja täyttää seurakunnan kirkkaudella ja läsnäolollaan, silloin vihollisen joukot kirkuen hajantuvat. Meidän kallis vapahtajamme on saanut iankaikkisen voiton sieluvihollisesta Golgatan ristillä. Tulee aika, jolloin Jumala tuomitsee heidät ja heidän synkän pimeä vaikutuksensa lakkaa. Halleluja. Amen. Sitten haluaisin puhua muutaman sanan kiusauksesta. Muutamia vuosia sitten minulla oli profeetallinen uni, jossa Jeesus tuli minua vastaan iloisesti. Hän kiirehti luokseni ja sanoi, minä olen valmistamassa sinun tulevaa taloasi taivaassa ja se on melkein valmis. Parhaillaan olen panemassa yläpaneeleita paikalleen. Yläpaneelit on englannin kielellä crown molding, mikä tarkoittaa kruunupaneeli. Ja sitten hän sanoi, Jaakobin kirje 1.2 ja 1.12. Ja sitten hän katosi. Yläpaneelit eli kruunupaneelit
ovat yksi viimeisistä asioista, jotka tehdään ennen kuin talo annetaan uudelle omistajalle. Siis minun taloni taivaassa on melkein valmis. Mutta mitä on kirjoitettuna Jaakobin kirjeen 1.2 ja 1.12? Luetaanpa Raamatusta. Veljeni, pitäkää pelkkänä ilona, kun joudutte moninaisiin kiusauksiin, tietäen, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa saa aikaan kärsivällisyyttä. Ja kärsivällisyys tuottakoon täydellisen teon, että te olisitte täydelliset ja eheät, ettekä missään puuttuvaiset. Tämä on Jaakobin kirjeen 1.2-4. Ja sitten 1.12. Autua se mies, joka kiusauksen kestää. Sillä kun hänet on koeteltu, on hän saava elämän kruunun, jonka Herra on luvannut niille, jotka häntä rakastavat. Oletko oppinut pitämään pelkkänä ilona, kun joudut kiusauksiin? Entäs jos joudut moninaisiin kiusauksiin? Tiedätkö sinä, että kun me joudumme useampiin kiusauksiin, kaksi asiaa syntyy. Ensimmäinen on uskon kestäväisyys ja toinen on kärsivällisyys. Tiesitkö, että tulet tarvitsemaan kumpaakin? Eikö se vielä riitä? Kärsivällisyys pystyy tuottamaan täydellisen teon. Lisäksi ainoastaan täydelliset teot voivat tehdä meistä täydellisiä. Mutta ei sekään vielä riitä. Herra haluaa tehdä meistä myös eheitä hengen, sielun ja ruumiin puolesta. Terve sielu terveessä ruumissa on Pyhän Hengen jatkuvaa työtä meissä. Seuraava asia, mikä Herra tekee meillä kiusausten kautta, on tulla ja olla tilassa, jossa meiltä eikä meissä puutu mitään. Kiusauksen kestäminen on koetuksen kestämistä. Jokaisen kiusaukset ovat kuin räätälin tekemät vaatteet. Ne istuvat hyvin. Herra valmistaa meitä ensin ja sitten hän koettelee meidät ennen korotusta seuraavalle tasolle. Mikä on kiusauksen voittamisen salaisuus? Se on rakkaus Herraan. Ilman rakkautta emme kestä. Kuitenkin Jumala haluaa palkita jokaisen omansa rakkauden, jota olemme osoittaneet hänelle. Hän on luvannut meille elämän kruunun. Suuri ilo tulee jo siitä, kun suostumme Herran prosessiin uskon kestävyyden ja kärsivällisyyden koulussa. Meidän tulee oppia pitämään koko kiusauksen kestämisen prosessia pelkkänä ilona. Oletko jäänyt kiinni lohikäärmeen verkkoon? Onko vihollinen onnistunut sokaisemaan sinun hengelliset silmäsi ja aiheuttamaan pettymyksiä ihmisiin? Oletko pystynyt antamaan anteeksi? Oletko jäänyt vanhan käärmeen pettämäksi? Oletko jäänyt nuolemaan haavojasi? Onko käärmeen myrkky vienyt sinulta uskon, ilon ja rauhan? Onko sinun vaikea erottaa totuutta vääryydestä? Onko sinulla keskittymisvaikeuksia? Oletko oppinut käyttämään Jumalan sanaa aseena sielun vihollista vastaan? Herran sana sinulle on, jos nyt hänen henkensä, hänen, joka herätti Jeesuksen kuolleista, asuu teissä, niin hän, joka herätti kuolleista Kristuksen Jeesuksen, on eläväksi tekevä myös teidän kuolevaiset ruumiinne henkensä kautta, joka teissä asuu. Roomalaiskirja 8.11. Oletko joutunut perkeleen kitaan? Oletko joutunut valheen voimien ja syytösten alle? Oletko katkeroitunut ja toivotat itsellesi kuolemaa? Oletko joutunut ryöstön kohteeksi? Usko asiasi hänen kätensä, joka oikein tuomitsee. Oletko lukiutunut käsirysyyn saatanan Jumalan vastustajan kanssa? Herra on sinun kanssasi. Hän ei koskaan jätä sinua. Hän sotii sinun puolestasi. Hän täyttää sinut kirkkaudellaan. Herran sana sinulle on, sillä minä päätän.
että tämän nykyisen ajan kärsimykset eivät ole verrattavissa siihen kirkkauteen, joka on ilmestyvä meihin, Roomalaiskirje 8.18. Onko sinulla vaikeuksia kestää kiusauksia? Herran sana vakuuttaa, teitä ei ole kohdannut muu kuin inhimillinen kiusaus. Ja Jumala on uskollinen. Hän ei salli teitä kiusattavan yli voimienne, vaan salliessaan kiusauksen hän valmistaa myös pääsyn siitä niin, että voitte sen kestää. Eiköhän rukoilla yhdessä tässä vielä tähän loppuun. Herra, me pyydämme armoa, uutta armoa vaeltaa sinussa, Herra. Me pyydämme uutta voimaa vaeltaa niin kuin sinun sanasi ohjaa meitä eteenpäin. Herra, me tuomme kaikki kiusauksemme sinun eteesi ja tunnustamme sinulle myöskin kaikki ne kerrat, jolloin emme ole päässeet kiusauksen yli ja olemme langenneet. Ja myöskin sen, että vihollinen on meitä pumputtanut sinne ja tänne. Herra, Herra, me oikein pyydämme tätä armoa, että voimme pitää pelkkänä ilona, Herra, kun joudumme moninaisiin kiusauksiin. Tietää, että meidän uskomme kestäväisyys koetuksessa saa aikaan kärsivällisyyttä. Ja kärsivällisyys tuottaa täydellisen teon. Koska sinä haluat, että meistä tulee täydelliset ja eheät, eikä mistään puuttuvaiset. Herra, katso tämähän Suomen Sionin tällä hetkellä, Herra. Katso meitä Kristuksen kautta. Herra, sinä näet meidät, me olemme sinun lapsesi. Herra, anna meille uusi armo kestää kiusaus. Ja tulla koetelluksi ja suostua sinun tiehäsi. Herra, niin että saisimme pitää elämän kruunun, jonka olet luvannut niille, jotka sinua rakastavat. Herra, uudista meidän rakkautemme sinua kohtaan. Herra, niin että voimme kestää kiusaukset. Niin, että voimme pelastaa ne, joita turmapaikalle viedään. Oi Herra, anna meille enemmän rakkautta. Suo meidän kasvaa sinun rakkaudessasi, Herra. Oi Herra, ihmeellinen Jumala. Ihmeellinen Jumala. Jeesus vapahtajamme, me kiitämme sinua siitä, mitä sinä olet meidän takiamme kärsinyt. Me kiitämme sinua Golgatasta. Me kiitämme siitä, mitä rakkautesi tähden meitä kohtaan olet tehnyt ja vapauttanut meidät perkeleen hallinnasta ja ohjauksesta. Jeesuksen nimessä. Amen. Olet juuri katsonut ohjelmaa Profeettakoulu. Tässä ohjelmasarjassa eri opettajat tuovat sinulle tuoreita ja valaisevia näkökulmia profeetallisuudesta. Jumalan valtakunnassa on monia tehtäviä ja jokaista tarvitaan. Haluatko sinä tukea ohjelmasarjan tuotantoa? Anna tukesi soittamalla tukinumeroon tai lähettämällä tekstiviestilahjoitus. Tilisiirtolahjoituksessa käytä viitettä 2163, niin tukesi kohdistuu tämän ohjelmasarjan tuottamiseen. Sydämellinen kiitos lahjastasi!